Ahdas esinahka, onko se ongelma? Puolet maailman miehistä on ympärileikattuja uskonnollisista tai muista syistä. Jokaisella pikkupojalla, kun ne syntyy, niin heillä on ahdas esinahka. Monasti törmää siihen kysymykseen, että uskaltaako sitä ruveta treenaamaan, sitä uskaltaa ja sitä pitää ruveta treenaamaan, koska yli 90 pikkupojan ahtaasta esinahasta saadaan hoidettua ainoastaan sillä, että isä, huomaa isä, ei äiti, opettaa pojalle, kuinka pippeli pestää. Aikuisella kaverilla voi myös esinahka tulla ahtaaksi, ja silloin se on monasti tekemistä jonkun toisen tilanteen kanssa. On olemassa tauti, joka nimi on valkojäkälä, joka on ehkä yleisin syy esinahan ahtauteen. Se on monasti sokeritaudin kanssa, kulkee ainakin löysästi käsi kädessä. Kun pikkupojalta leikataan ahdas esinahka, niin yleensä pyritään tekemään säästävä leikkaus. Kun aikuiselta leikataan esinahka 16-17-vuotiaasta ylöspäin, niin silloin melkein on parasta ottaa koko esinahka pois, eli tehdä täydellinen ympärileikkaus, koska muuten se voi arpeutua ja ollaan puolen vuoden kuluttua samassa tilanteessa. Mitä ympärileikkaus sitten antaa mahdollisia haittoja? Ei juuri mitään. Hygienia parantuu. On näyttöä jopa siitä, että HIV voi tarttua heikommin ympärileikatuille kuin ei-ympärileikatuille. Mutta se voi myös aiheuttaa haittaa siinä, että terskan tunto heikkenee sen myötä, kun suojaava esinahka häviää siitä. Ja se voi joskus johtaa siihen aikuisilla, että pääsy omaan orgasmiin, se aika pitenee ja voi vaikeutua huomattavan paljonkin. Mutta jos esinahka on ongelma, tule näyttämään.